No niin, blondit Maisa ja Susanna, minkälainen fiilis teille jäi tuosta reissusta? No mä just sanoin, että muutama yö sitten, niin mä heräsin keskellä yötä tai mä olin unissani hypännyt ylös ja huutannut, että apua, viidakon tiikerit tulee. Tää siis vastakkainen joukkue. Eli minä. Niin, eli Penttilä. Niin, mun mies sanoi kotona, että se ymmärtäisi, jos mä olisin ollut jossain Vietnamin sodassa, että mä saan tommosia traumaa, mutta mä oon ollut TV-ohjelman kuvauksessa. Elikkä vieläkin pyörii jutut päässä. Joo, siis niin kuin pitäisi se kysymys menikään, blondina ja unohdin. Mä keskityin Maisan tisseihin. Millaiset fiilikset jäi reisusta? Niin, hyvät fiilikset jäi, se oli ihana kokemus, ihan mieletön. Mulle jäi hyvät fiilikset, mä tykkäsin tosi paljon. Joo. Ihana luonto. Ihana, se oli mulle yrittäjänä niin rentouttava kokemus kumminkin. Eikä ollut rentouttava. Oli, koska mun ei tottunut miettiä mitään, että vielä autohuoltoa, maksupuhelinlasku, meidän vaan liike siihen aikaan, la. Nyt oli vaan silleen la ja silleen niinku, niin, se oli ihanaa, mutta kyllä mä sen vähän joutuin vähän pelkään, että örrimörriäisiin. Millä perusteella teidät valittiin matkaan mukaan, onko teillä mitään aavistus siitä? Varmaan mä luulen, että juttu tulee kaikilta meiltä. Kaikki on aika samanlaisia sillain persoonia, että höpöttää ja pälättää kaiken maailman turhia juttuja. Kyllä mä mun mielestä niin, ja sitten silleen, että meillä oli vähän kaikkialla huumorihanskassa. Mm. Se huumori on tärkeä, siellä selvisi huumorilla. Ja jos siellä olisi ajatellut liikaa kilpailua, että mä haluun voittaa ja la, niin ei siitä olisi tullut niinku, että silleen, että me oltiin niinku huumorilla ja kumminkin, vaikka tasallakin niinku eri joukkoista, niin kumminkin. Jos hyvissä väleissä. Ei, mutta siis se oli oikeasti se, että me tehtiin se ohjelma niinku keskenämme. Että vaikka totta kai sitä on myös kirjoitettukin, niin se me saatiin kaikki persoonina se ohjelma rakennettua. Se, että mitä me siellä itse keksittiin ja myös niinku kameran takana ja mitä me siellä järjesteltiin. Mä oon Maisa nähnyt tennareissa joskus, Susanna Suomen nähnyt koskaan tennareissa. Missä vaatteessa sä vedit siellä mettässä? No sanotaanko tällä, että mä olisin varmaan siellä tapahtunut pieni onnettomuus. Mä olisin tehnyt olla korkokengät jalassa, niin mä en olisi tapahtunut sitäkään. Se pisti tennarit jalkaan, niin sillä seurauksella just, että sillä kävi vähän heikosti. Niin, mutta se ei voi, se on juoni paljastus. Niin. No sit näkee, mitä kävi. Niin. Et tennareita ei nähdä enää sun jalassa? Nyt, no huumorilla joo, mutta ei, joo. Ei nähdä huumorilla. Mitä te söitte siellä mettän keskellä? Ei mitään, mulla oli koko ajan nälkä. Syötiin sammakoita ja käärmeitä ja kaikkea tällä, ötököitä ja matoja ja kirppuja, kaikkea tällaista. Oliko teillä, mä tuossa Martinalta ja Ilalta kysyin, että oliko niillä ennakkoluulla jotain ihmistä kohtaan, ketä oli matkalla mukana, niin oliko teillä joku tämmöinen, kenessä oli ehkä sanonut julkisuudessa eri kuva, mutta siellä sitten ne epäluulot karisi ja löytyikin jotain ihan muuta sitä ihmisestä. Tai lisääntynyt. Nyt mä sanon tälleen vakavasti, että mulla oli kaiken maailman kuvitelmia kaikissa, mutta tämän jälkeen mä en aina enää median vaikuttaa niin kuin ollenkaan, että kaikki oli ihania persoonia. Joo, sama. Mikä oli kamalinta tuossa matkassa? No ne hämähäkit. Mä en tykännyt neistä. Käärmeet. Se on isoin pelko. Ja nälkä oli kyllä mulle kans, koska silloin kun mä oon nälkäinen ja väsynyt, niin ei tuu kesää silloin. Niin mä olin välillä vähän huonolla tuulilla. Mitä odotuksia teillä on matkaa kohtaan, kun lähditte silloin kentälle päin menemään? No mä odotin silleen, että me mennään sille, että siellä on laguunia ja semmoista niin turkoosia vettä ja me tullaan, ja me ollaan aina ihanat mekopää, meillä jauhutaan tällaisen kauniin kotoksia, meillä on viipapäällä tukkaa, mullakin oli kaikki. Mohitto kädessä. Joo, ja sitten siellä on 10 hula poika odottaa meitä, ja no ei se ei ollutkaan sitten ihan sitä. Ja sit kun me pädettiin aika paljon lentokone sinne mennä matkan, niin me tosiaankin otettiin sitä valkoista hiekkarantaa, mutta sitten me otettiin myös, että me oltaisiin saatu miehiä sinne. Niin, niitä hula pojat, niin kuin silleen, että brasilialaisia. Niin oli, mikä from Brasilia. Se on ollut kivana, näit sen mun Facebook-lukan. No! Semmosia kuin se ollut. Anni sanoi, että se on Antonio. Se istui siellä rannalla ja se mietti vaan, että kohtuut tulee kävelee sillä samalla kuin Tresman mainoksesta joku niin, mies. Niin, ja mä käsin, että ihan niin kuin hienoja otoksia, kun tullaan. Tää menee ihan huumoripiikkiä nyt tää. Tota, sulla olisi suskin ollut vissiin joku tuksu show siellä jossain vaiheessa. Missä tämmönen idea? Siellä on monta muutakin kaikkea muuta, kun siellä on tuksu ynnä muita, mutta me ei voida niinku paljastaa. Niinku, että se oli meidän oma viihdettä. Mikä ne yksi oli? Jorma ja... Irma ja Jorma. Sitten siellä on joku laulajakin taisi siellä esiintyä. Ja... Jostain tähän loppuun vielä Irma ja Jorma nopeasti paikalle. Irma ja Jorma on paikalla. Ferrarin mekon sisällä. Eikö lähde?
Ei todellakaan lähe. Mä luulen, että on perheohjelma, ne ei voi näyttää mitään sellaista. Mitä meillä on odotettavissa ohjelmassa, kun se lähtee käyntiin? Ainakin naurua. Mä luulen, että ainakin jos mä itse rupesin katsoa tätä, niin mä olisin sillä, että voi ei. Niin, naurua ja huumoria ainakin mun osilta. Se riippuu, nyt täytyy kyllä sanoa sille, että riippuu ohjaajasta, miten ohjaaja leikannut sen. Niin, koska niin. Se on oikeasti se on totta, että siitä joo. Saa niinku leikkaamaan just sellaisen siitä kuin voi haluaa. Tulla, ihan, että ohjaaja voi nyt päättää, millaisen tekee kenestäkin, että mutta ainakin sille huumorilla selvittiin pitkälle. Sitä odotellaan. Kiitoksia tästä. Kiitos.